Hyvät matkustajat, laskeudumme hetken kuluttua Ouluun. Pyydämme teitä kiinnittämään istuimenne, sammuttamaan savuttimme sekä nostamaan istuimenne selkänojan pystyasentoon. Kiitos. Kaupunki on kuin rakastettu. Sen arvon huomaa vasta sitten, kun sen on menettänyt. Oulu on perustettu vuonna 1605. Jo 1700-luvulla se loi omaperäisen taloudellisen ja kulttuurellisen kaupungin kuvan, eikä se ollut pelkkä kuva, se oli todellista mahtia. 1800-luvulla kaupungin kauppalaivasto oli maan suurin. Terva virtasi tuoden välttämätöntä rahaa. Oulussa toimi maan ensimmäinen säveltäjä Erik Tuulinberg. Siellä asui kirkkomaalari Mikael Toppelius ja se oli kuuluisa koulukaupunki, mitä se on vieläkin yliopistoinen ja monine oppilaitoksineen. Tiernapojat edustavat edelleenkin hauskaa elävää oululaisperinnettä. Nämä verraten vähän tunnetut Åke Mattaksen seinämaalaukset ruotsalaisen koulun kellarisalissa kertovat rapsodian omaisesti vanhan Oulun tarinaa. Suuressa peräsenen sekkomaalauksessa voi tunnistaa Snellmanin, Franzénin, Castreenin. Äärimmäisenä oikealla tarkkailee muita maan ensimmäinen naiskirjailija Sara Wacklin. Kaupunki on palannut monta kertaa ja yhtä monta kertaa se on rakennettu uudelleen. Alun perin rakennettu kaupunki oli kaunis ja puhdas. Viime sotien aikaisen palon ja maailmassa yleisesti tapahtuneen teknologisen kehityksen seurauksista kärsii myös Oulu. Kaupunkikuva on särkynyt, kulttuuritausta on horjunut, mutta silti Oululla on oma identiteettinsä. Ympäri maata ja maailmaa tulleet vieraat eivät voi olla pitämättä Oulusta. Lakeuden ja meren hengessä syntynyt kaupunki omaa katoamattoman ilmeen. Ei ole toista Oulua. Se on meille kuten ystävyyskaupunkimme Odessa, Puuden, Leverkusen tai Halle ovat kukin omalle maalleen. Oululaiset voivat syystä ylpeillä teatteritalollaan. Se kuuluu osana professori Martti Jaatisen suunnittelemaan monumentaalikeskukseen, edustaen samalla tyypillistä 1960-luvun arkkitehtuuria. Sisätiloja koristavat Matti Koskelan kineettinen veistos ja Martti Mäen seinämaalaus.
Oulujoki, jonka suistossa kaupunki sijaitsee, on ikivanha tervankuljetusväylä. Tämän päivän matkalainen voi ihailla vauraita rantoja Turkansaaren vesipussista. Eikä jokimatkan tarvitse jäädä pelkäksi risteilyksi. Kohteena on Turkansaari, ainutlaatuinen ulkoilmamuseo vanhoinen rakennuksineen ja mielenkiintoisine tapahtumineen. Vuonna 1976 saaressa poltettiin menneiden muistoksi ja verestämiseksi tervahauta. Epäilemättä tapahtuma oli ainutlaatuinen nykymaailmassa. Suurimittainen massa- ja kemiallinen teollisuus näkyy kaupunkikuvassa. Paljon on myös sellaista, mikä ei näy, mutta sanotaan vaikka maistuu, lääketeollisuudesta makeistuotantoon saakka. Uusimpana yrityslajina on kuvaan ilmestynyt elektroniikkateollisuus. Oulu on suosittu matkailu- ja kongressikaupunki. Luonnon ystäville tarjoaa hailuoto unohtumattoman elämyksen ja urheiluhulluille riittää katsomista raveista vinttikoirien kilpailuihin saakka. Jääpallo on vanha oululaisten leipälaji, eivätkä he ole Pekkaa pahempia jääkiekossakaan. Uusin julkisista veistoksista on tällä hetkellä Kari Huhtamon teräksinen Polski-suimahallin edessä. Kaupungista voisi valmistaa 10 erilaista filmiä. Painopisteen voisi sijoittaa kauppaan, uskontoon, hallintoon, politiikkaan tai lehdistöön. Oulu on tärkeä varuskuntakaupunki, se on maaherran kaupunki, piispan kaupunki, Pohjois-Suomen pääkaupunki. Oulu on laajojen esikaupunkien ympäröimä, se on rakentajien kaupunki, se on ankaran talven kaupunki. Rakastan sen talvisia katuja, ihailen Oulun siltoja, josta niin moni runoilija on laulunsa laulanut. Siinä on Oulun lyseo, jonka portti leveää Koskenniemi palasi unessa useasti, kuullen korvissaan Kosken tutun laulun. Pohjoinen sisääntulo kaupunkiin on kieltämättä edustavaa. Koskikeskuksen asemakaava on Alvar Aallon suunnittelema. Aikanaan liian suuriksi arvelut sillat vyöryvät ajoneuvoja, vaikka varsinainen ohikulkuliikenne kiertääkin kaupungin. Haluan näyttää kaupunkimme arkikuvan, sen tavalliset kasvot sellaisena kuin tuhannet oululaiset sen päivittäin näkevät. Kauneinta seudussa on pohjoinen valo, lankesipa se sitten kirpeänä pakkaspäivänä tai leutona kesäyönä. Lumi pesee kaupungin kasvot. Se seppelöi pensaat ja puut valkoiseen pitsivaippaan. Jokin talvessa tuo mieleen musiikin, ja musiikilla on tärkeä osuus oululaisessa kulttuurielämässä. Kosmisen pakkasmusiikin voi kokea Limingan lakeuksilla tai vaikkapa talviunnissa. Kuunnellaan Madettoja musiikkikoulun kuoroa, maailmanmestaria lajissaan. Johtajana on Markku Joumela.
Niin, kevättä. I'm just a poor boy, though my story's seldom told. I ask on my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. Ehkäpä joskus, jonakin kesäyönä istuttuasi myöhään hyvässä seurassa mukavassa ravintolassa, et haluakaan mennä hotelliisi nukkumaan tai yöpymään Nallikarin leirintäalueelle. Jäät harppomaan pitkin yöttömän yön vaaleita katuja. Aurinko on noussut, kun parhain saavut torille. Katselet sen pystytystä ja kuvittelet, kuinka 100 vuotta sitten purjealukset laskivat rantaan. Halliin viedään poronlihaa, lohta, maalaisleipää, vihanneksia ja muita elintarvikkeita. Katselet nuorta paria, joka kävelee torilla. C'est la vie. Se on elämää se. Mietit, osallistuisitko eläkeläisten joka-aamuiseen toriparlamenttiin? Siinä pohditaan ajankohtaisia tärkeitä asioita, mutta jäätkin aprikoimaan Rantakadun kohtaloa. Pitäisikö katu säästää vai rakentaa uudelleen? Molemmat ratkaisut tuntuvat hyviltä. Onneksi sinun ei tarvitse ratkaista asiaa. Mitähän jos pistäytyisi Pohjois-Pohjanmaan museossa? Jäät miettimään, mitä tämä kaupunki on ollut ja mitä se on. Siinähän se on, yhdessä kuvassa. Matkailu, kulttuuri ja teollisuus. Kaupungin puutarhurille on kohotettava hattua. Puistut ja istutukset ovat mallikelpoissa kunnossa. Ylität Pokkisen juosten. Eihän Oulu sinänsä voi sen kummempi olla kuin mikään muukaan alle 100 000 ihmisen kaupunki. Ehkä sen menneisyys tässä maassa ja tällä leveysasteella on tavallista tarunhohtoisempi. Ehkä sen kouluista on lähtenyt maailmalle tavallista enemmän merkkimiehiä ja naisia. Sen nykyongelmat ovat samat kuin muissakin valtakunnan kaupungeissa. Sen vilkas kauppa, teollisuus ja kulttuurielämä ovat magneetin tavoin vetäneet maakunnan ihmisiä puoleensa. Oulu on sitten sotien jälkeisten 3 vuosikymmenen kasvanut räjähdysmäisesti. Asuntojen, liike- ja teollisuustilojen tarve on luonut kiihkeän rakentamisen, jolloin eräät sinänsä säilyttämisen arvoiset kaupunginosat, rakennukset ja kadut ovat saaneet väistyä Uudentieltä. Yliopisto on epäilemättä oululaisten lempilapsi. Tällä hetkellä opiskelijoiden määrä on ylittänyt tasaluvun 7000. Linnanmaan yliopistoalue valmistunee 80-luvun vaihteesta. Käsityksen suhteista saa tästä yliopistollisen keskussairaalan ilmakuvas. Hei tytöt ja pojat, palataan maan pinnalle. Jokainen sinänsä ihan tavallinen kuva kätkee jotakin erikoista sisälleen. Tämä kuva on Raksilasta. Tälle alueelle keskittyivät Paavo Rintalan mainion Pojat-romaanin tapahtumat.